Mikä on Matin pahin munaus kummeliohjaajana? En mä semmoista oikeastaan keksi, mikä voisi olla munaus. Teille ei ole Yksi, mistä mä oon, kun se ei laittanut sketsisarja Panomiestä ikinä. Ja se varmaan tulee nyt. Mikä oli Panomies? No siis itse asiassa se oli vaan kaveri, joka sketsin idea oli vaan se, että kaksi pihan jätkää ihailee Panomiestä. Se ei välttämättä ollut se juttu se Panomies, mutta nämä kavereiden ihailu. Kuinka Panomies tulee ja Panomies menee, lähtee autolla. Ja ne miettii koko ajan, että nyt se menee varmaan Pan. Miksi Matti ryhtyi sensoriksi? No, tämä oli juuri tämä Sordino. Se oli varmaan ihan järkevä päätös. Itse asiassa tämmöistä ei kannattaisi edes laittaa tämmöiseen haastatteluun. Kas toi on? Toi on nimenomaan se Panomies. Ai toi on se Panomies? Moi. Moi. Mitähän se menee? Panee. Menee vai? Menee. Ja panee. Panee. Keskellä päivää. Voi meni. Sanois muuta. Sillä jää valo päälle. No mä sanon sille, että sillä jää valo päälle. Enkä mitä mä sanon? Sano, että sillä jää valo päälle. Moi. Moi. Sulla jäi valo päälle. Joo. Hei. Thanks. Se on tosi mukava jätkä. Paitsi että se on helvetin kova Panomies, niin se on aivan mielettömän mukava jätkä. Minkä se menee? Se on kakkosessa semmonen panoluukku. On vai? On. Mitähän se siellä tekee? Panee. Ai panee. Voi veljet. Sanois muuta. Mitä luulet, onkohan se tuolla autossa? Ja Panu vai? On. Se on pannut kaupungin bussissa ja junassa ja... On vai? On. Nyt se tulee. Moi. Moi. Siisti Sivikki. Tosi mukava jätkä. Aivan helvetin mukava jätkä. Olikohan se tuolla ylhäällä? Ja panemassa vai? Niin. Oli nimenomaan panemassa tuo. Oli vai? Keskellä päivää? Oli panemassa. No. Voi veli. Sanois muuta. Moi. Hei. Mattis lähtee mun mukaan. Lähde mun mukaan. En mä voi lähteä. Lähde nyt. En mä voi lähteä. No ei voi mitään. Moi. Tyhmä jätkä. Miten niin? Oisit päässyt panee. Oisin vai? Ja panee. Voi veli. Muuta saa. Kyllä sä vielä kerkeä. Juokset kiinni. Anna mennä vaan. Näin.